On hyvinvointivaltiota Helsingissä luoda. Julkisivun duunarit ne Tallinnasta tuodaan rauha. Ei meistä hallinnolla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä saatella. Ota kädet yhteen! Hävitetään lepakot ja muutkin parasiit. Eduskunnan talon eessä raihuu makasiinit palleluja. Ei ota nolla toleranssi, juhlii vartiointiliikkeiden tiesessä moderni orjalauma, orjakauppa, onks vapautta? Nyt mennään toista kautta, nyt tehdään kauraa. Hiilotaan ne traumaat, tee muutos Google-hauma. Nyt siivotaan Tyynästä merestä Espanja kokoinen roskalautta. Perutaan laajuuksia, ettekä kaupata tykkejä saudeille. Eikä manneten välistä nahjusta valita toiselle kaudelle. Ja me kannamme puhelimiamme uudelle aikakaudelle. Kuka ei vaivu saurakooma eikä naapurit hyydy lauteille. Älä mieti menneitä, älä turhaan niin pana kädet! Kerro mulle miten historiaa luetaan. Tässä hetkessä on kaikkea tarvitaan, niin tehdään ja me voidaan kädet yhteen! Eli lamassa taktani, niistä valita toiselle kaudelle. Ja me kannamme puhelimiamme uudelle aikakaudelle. Kuka ei vaivu saunakooma eikä naapurit hyydy lauteille. Tää on yhteinen ryhtiliike tottua paineisiin. Mulla on nytkin kiire siirtyä kovempiin aiheisiin. Jätken merkityksiä huomaamattomiin paikkoihin. Joksta maalaa satsaa kuolla. Ja me voidaan tehdä. Historiaa luetaan. Tässä hetkessä on kaikki mitä tarvitaan. Ja me voidaan tehdä ihan mitä halutaan. Ja me voidaan tehdä. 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 Ja me voidaan tehdä! Talon omistaja oli joku vuosi takaperin. Talon omisti niin kovia kuin leimas. Mutta lapua liikkeet ja huilutusretket veivät minun taloniin. Jengi laulaa mullia, oli mulla navetallinen ja ei eri rahat ne riitti. Mutta rahat minä vainoin. Pana kädet yhteen, mennä vielä kerran! Talon omistaja oli joku vuosi takaperin. Talon ja kun linnas. Mutta lapua liikkeet ja veivät minun taloniin. Kaikki laulaa mullia, oli mulla navetallinen ja ei eri rahat ne riitti. Mutta rahat minä vainoin hienoihin juhliin. Hei! Pana kädet yhteen! Nauraa, ei mistä hallinnolla saa. Sillä niin me tehdään Helsingistä saa. Kiitos kaikille, kauan älkää ihmis! Kiitos laaja! Nyt pistäkää niitä käsiä yhteen, tästä on Perfect! Kaverit, aikamoiset blockpartit meillä on ollut täällä Itiksessä Tallinnan aukiolla. Tässä nähtiin meidän illan viimeinen artisti. Vähän meni ekstraakin kello 21.18, kun 15 yli piti lopettaa. Hei, iso kiitos siitä, että oot ollut täällä juhlimassa meidän kanssa. Toivottavasti sulla on ollut yhtä hauskaa kuin meillä kanssa täällä väkkärillä ja tässä lavan vieressä. Nyt täällä alueella ihan kohta aletaan purkutoimenpiteisiin, joten mä suosittelen, että nyt keskustelette keskenään siellä, että missä on jatko, ootteko te menossa johonkin vielä juhlimaan vai suoraan kämpille sinne painamaan päätä tyynyyn vai mitä tehdään. Mutta yhtä kaikki nyt on aika tulla kiittää omasta puolestani, tuotannon puolesta, Kauppakeskus Itiksen puolesta. Oikein paljon kiitoksia aivan jokaiselle, että tulleet tänne juhlimaan meidän kanssa tänään Itis Black Friday.